Viime jakson kuvauksista onkin jo tovi ja Venäjän hyökkäyksistä ei ollut tietoakaan. Kenään katsoo, että mitä titaanit on mieltä aiheesta. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Täällä me neljä taas ollaan ja keskustellaan siitä, että mitä markkinoilla on tapahtunut ja mahdollisesti tulee tapahtumaan lähikuukausien ja vuosien aikana. Mutta jos lähdetään ihan suoraan asiaan, niin tämä vuosi pörssissä niin se on ollut aikamoista verilöylyä niin sanotusti, vaikka totta kai tämä nyt ei mikään kunnon crassi vielä olekaan ollut. Mutta esimerkiksi Titanien salkut kaikilla näyttää punasta. Lepiköllä tommonen hienoinen torjuntavoitto, että ei olla ihan niin paljon lasketeltu kuin indeksin puolella. Ja sitten taas Martinilla, kun on tämä ETF, niin ihan luonnollisesti menty indeksin mukana noin 11 pinnaa pakkasella. Oksaharjulla sitten taas osakepoiminta on ehkä vähän ikävästi osunut tuonne Venäjän puolelle siinä mielessä, että Venäjän riski on vähän kovemmin hakannut sitten sitä salkkua alaspäin ja siellä on yli 23 pinnaa tultu pakkaselle tämän vuoden aikana. Haluatko Oksaharju itse vaikka kertoa, että mikä tässä on tavallaan sun osalta mennyt mönkään tänä vuonna? Joo, aika lailla kaikki on mennyt kyllä mönkään, että Nokian renkaat ja Fortum olivat, sanotaan, että vakaita osingonmaksukoneita, osittain myös kannattavia yhtiöitä ja Nokian renkaiden 2000-luvun pitkä historia myös kasvua kansainvälisesti. Molempien yhtiöiden, tai varsinkin Nokian renkaiden strategia meni silloin helmikuun lopussa Venäjän hyökkäyssodan alettua käytännössä viemäristä alas ja nyt itse asiassa edellisen jakson ja tämän jakson välissä niin eettisistä syistä suoraan molemmat yhtiöt salkusta pois on otettukin ja ehkä ainoa valopilkku on rahoitussektori. Puhutaan Sampo Nordea-akselista eli Euriborien kääntyminen plussalle reilu viikko sitten ja odotukset korkojen noususta niin aavistuksen verran ovat tukeneet rahoitussektoria ja perinteistä pankkisektoria, mutta hyvinkin laiha lohtu. Tähän salkun uudelleen allokointiin liittyy myös tarina, nimittäin mä olisin halunnut ostaa Teslaa näillä Venäjä-yhtiöistä vapautuneilla rahoilla, mutta sen verran pienet oli Oksaharjun pelimerkit, että ei riittänyt yhteen Tesla-osakkeeseen rahat, niin otin Microsoftin sitten kantavana teemana se, että jenkkimarkkina, se on geopoliittisesti turvasatama tässä maailmantilanteessa ja toisaalta sekä Ukrainassa käytävä sota että koronapandemia ovat osoittaneet, että liiketoiminnan tasolla teknologiayhtiöt ja nimenomaan johtavat globaalit firmat, niin liiketoiminnat menevät kyllä hyvin. Se, että keskuspankkipolitiikan muutos on pikkusen tuonut alaspäin arvostuskertoimia, niin Microsoft tuli sitten Teslan sijaan, kun Tesla ei pystynyt hankkimaan ja Caverionia myös lisäsi hieman ja toivotaan, että nyt vähitellen tasaantuu tämä alamäki. Toivotaan näin. Ja varmaan toista Jukkaa lämmittää tämä toisen Jukan Tesla-osto. Että sähän nyt oot ollut Tesla-bulli jo varmaan vuodenpäivät ainakin tässä, ja nyt sitten tämmöinen ehkä perinteisempi arvosijoittaja, niin hänkin on nyt tavallaan iskenyt silmänsä tähän Teslaan, niin minkälaisia fiiliksiä tämä sussa herättää? No se on kiva kuulla, että muutkin alkaa näkemään sen vahvan suorittamisen tuolla liiketoiminnan puolella, mikä tosiaankin etenkin tässä viimeisen oikeastaan 1,5 vuoden aikana on alkanut näkymään, että sen jälkeen, kun yhtiö kääntyi voitolliseksi, niin se on ollut aika eksponentiaalinen se käyrä, miten sitä liikevoittoa on alkanut syntymään, ja tulevaisuus näyttää erittäin lupaavalta. Se on alkavassa oleva megatrendi tuo sähköautoilu, ja Teslasta on kasvamassa niin kuin äärimmäisen hyvää voittoa tekevä yhtiö, ja siinä on mahdollisuuksia kasvaa vielä moneen suuntaan muualle kuin pelkästään siihen autonvalmistukseen, softapuolelle, robotiikkaa, kaikkea muuta tekoälyyn liittyvää hommaa, ja toi liiketoiminnan suorittaminen on niin vahvalla tasolla, että hyvä odottaa, että sitä liiketoimintaa voi kasvattaa tuosta niin kuin pelkkien autojen valmistuksesta myös niin kuin muulle puolelle. Ja itselläkin tosiaan nyt positio tällä hetkellä salkussa on Teslaa, että vielä viime viikolla salkusta löytyi useita rivejä erilaisia yhtiöitä, mutta toi loppuviikon vahva lasku tuolla markkinalla sai ton teknisen kuvan kääntymään niin heikoksi, että nopeasti katkaisin tappiot niistä positioista, mitä salkussa oli, ja nyt ainoa positio on tosiaankin Tesla, ja odotellaan hetken aikaa tässä sivussa, ja katsotaan, että mitä toi markkina oikein tekee, että hieman vaikeasti luettavia liikkeitä on tänä vuonna ollut, että ollaan nähty vahvoja liikkeitä alas, vahvoja liikkeitä ylös,
niin kuin aikaisemmin tuossa sanoit, niin tämmöinen torjuntavoitto ollaan saavutettu, että ei ole hävitty rahaa, että ollaan siinä mielessä niin kuin seurattu tätä Warren Buffettin ensimmäistä sääntöä, että don't lose money. Jotta nyt ei menisi ihan hirveäksi Tesla-pumppaukseksi, niin otetaan nyt tässä vielä Martininkin salkku esille, ja sielläkin Tesla. Siellä on suurimpana omistuksena Martinilla. Sulla on tämä ETFn kautta, siellähän on paljon niin kuin tekkifirma ylipäätään, ja Tesla kun on kasvanut niin järkelemäiseksi firmaksi tässä vuosien saatossa, niin sekin on nyt ottanut ison osuuden tuosta ETFstä sulla. Onko tämä Teslan nousu, niin onko se tullut sulle yllätyksenä tai ylipäätään nyt tämä koko indeksikehitys tänä vuoden aikana? No ei oikeastaan tietenkään siinä mielessä, että indeksisijoittamiseen kuuluu just tämä ikään kuin ominaisuus, että voittajien paino kasvaa indekseissä ja häviäjien paino pienenee, ja sitten kun voittajat kuolee pois, niin tulee jotain muuta tilalle, että tämä on nyt niin kuin business as usual siinä mielessä kyllä, että mitä enemmän tuossa Tesla nyt sitten pumppaa ja menestyy ja kehittyy ja keksii uutta, ja muut sössii, niin sitä painavammaksihan se tulee eittämättä, mutta eihän se nyt millään hirveällä painolla tuolla vielä ole kuitenkaan, että 5,8% tai mitä se oli, ihan maltillista. Ja totta kai sehän on mukava istua voittajien kyydissä, eikö vaan? Joo, niitä löytyy aina indeksirahastoista. Se on just näin. Takuu varmasti. Sota tuolla Ukrainan puolella on edelleen käynnissä, ja se varmasti vaikuttaa maailman markkinoihin ja inflaatioon ja oikeastaan talouteen ylipäätään ja miksei kaikkeen. Ja nyt tosiaan mehän ollaan tehty paljon sisältöjä niin kuin ton sodan tiimoilta, niin ehkä jätetään se tavallaan näihin sivulauseisiin, mitä tässä keskustelussa mahdollisesti tulee. Mutta nyt tässä on tosiaan tämmöisiä taantumapelkoja tullut. No, ensinnäkin tämän sodan myötä ja sitten varmaan kaiken näköistä muuta tämmöistä uhkakuvaa, mitä taloudessa nyt on jo monta vuotta tavallaan maalailtu taivaalle. Ja sä olit, Martin, tuolla Taloussanomissa just ollut kommentoimassa asiasta, että nyt on se vihoviimeinen hetki, kun pitäisi sitten ilmeisesti irtaantua osakkeista ja ottaa vähän niin kuin semmoista pientä takapakkia ja ehkä turvata sitä omaa taloutta. No joo, jos otetaan ensin vähän, perutetaan nauhaa, niin tosiaan ennen tätä sodan syttymistä niin puhuttiin paljon tästä inflaatiosta ja jopa stagflaatiosta, eli siitä, että inflaatio laukkaa ja talous supistuu. Ja sitten tuli sota, joka kiihdytti inflaatiota entisestään, ja siis ihan sellaisissa tuotteissa kuin mikä vaikuttaa niin kuin ihan itse kunkin kotitalouden kuukausittaiseen budjettiin, eli niin kuin bensa ja kaasu ja kaiken mahdollinen energia, grillikaasupullotkin on nyt kalliimpia, mutta myöskin ruoka ja muut, eli elämisen kustannukset menee nyt selkeästi ylöspäin, ja se näkyy myöskin nyt näissä sodan kiihdyttämissä inflaatioluvuissa, eli oliko se niin, että Suomessa tai EU:ssa, mutta jompikumpi, niin nämä niin kuin tällaiset tärkeiden hyödykkeiden hinnat on jo 15,5% nousussa, eli nyt puhutaan siis ihan järisyttävistä luvuista. Yhtä lailla niin tämä on sitten vahvistanut keskuspankkien molemmin puolen Atlanttia niin retoriikkaa siitä, että niin se hintavakaus tosiaan, eli keskuspankkien niin kuin päämääräinen rooli on tosiaan se ylläpitää vakaita hintoja, eli suomennettuna niin taistella inflaatiota vastaan ja myöskin toisaalta taantumaa vastaan, mutta että tavoitteena jossain siellä 2% tasolla tämä inflaatio. Ja se käytännössä nyt tarkoittaa sitä, että nämä lähes 12 vuoden tai edellisen finanssikriisin jälkeisistä määrällisistä elvytyksistä ja ultralöysästä niin kuin rahoituspolitiikasta ollaan luopumassa. Ja jos tässä niin kuin ihmeteltiin sitä, että miten koronadippi tuli ja meni, niin käsittääkseni niin ei oikeastaan löytynyt mitään muuta selitystä varsinaisesti siihen V-tyyliin kuin se, että tosiaan sitä rahaa on ollut niin armottomasti liikenteessä keskuspankkien toimesta. Ja tässä mä tein äkkiä sellaisen niin kuin vertailun itse asiassa siitä, että varsinkin EKPn osalta, niin EKPn tase vastaa tällä hetkellä 75% euroalueen
yhtiöiden markkina-arvosta, eli 75. Ja nyt jos tätä ei enää ylläpidetä, vaan lopetetaan tämä määrällinen elvytys, niin tarkoittaa sitä, että noin 3-5 vuodessa tämä kyseinen tase niin kuin haihtuu markkinoilta, siis tase haihtuu EKP-tasesta, eli sieltä markkinoilta imastaan sellainen määrä rahaa, joten euroalueella niin kuin tämä määrällisen elvytyksen lopettaminen on aika iso asia. Yhdysvalloissa taas tämä vastaava keskuspankin tase versus pörssiyhtiöiden markkina-arvo on vain 16%, joten siellä se ei ole, niin kuin, vaikka se on iso sielläkin, niin se ei ole niin järisyttävää, ja näin ollen niin nämä nousevat korot siellä päässä taas on ehkä nyt sitten se asia, joka kuristaa jenkkipörssejä, jos on kuristaakseen. Ja jos tekifirmoja niin kuin arvostetaan niin kuin niiden taivaanrannan maalaamisen kyvyillä ja uskottavuudella sen osalta, niin näitä kasvuyhtiöitä niin kuin arvostetaan kasvavassa määrin diskontologiikalla, eli tulevien kassavirtojen diskonttaaminen nykyhetkeen. Ja näiden osalta taas niin nouseva korko on ihan myrkkyä. Yksi tällainen skenaario, mistä se kupla voisi posahtaa, niin on se, kun Carnival Cruises menee konkurssiin. Silloin tavallaan niin herätään siihen tosiasiaan, että ai niin, joo, tosiaan, että kun korko nousee, niin se sattuu. Ja silloin kun me saadaan niin kuin ikään kuin todiste siitä, että näin pääsee käymään, niin se voisi olla se triggeri, jolloin jenkkimarkkina kyykkää niin kuin lopullisesti niin kuin enemmän. Jos Euroopassa määrällisen elvytyksen lopettaminen on huono juttu, niin Jenkeissä nyt sitten tämä koron nousu. No mites Lepikkö, me ollaan tuolla Tradescalvin puolella jo itse asiassa varmaan muutaman viikon, ellei kuukaudenkin ajan puhuttu siitä, että se taantuma todennäköisesti olisi tulossa, niin näähän on nämä kaikki kuluttajaluottamusindeksit ja muut tällä hetkellä ihan pohjamudissa, ja ylipäätään tämmöinen niin kuin yleinen fiilis markkinoilla on vähän heikko tällä hetkellä, niin minkälaisia ajatuksia tämä sussa herättää? Joo, kyllä toi niin kuin talouskasvunäkymä, kuluttajaluottamus ja kaikki on menossa semmoiseen suuntaan, että on niin kuin vaikea nähdä hirveän hyvää skenaarioa niin kuin talouden ja talouskasvun kannalta, sitä kautta myös tuloskasvun kannalta. Et siinä mielessä tuntuu siltä, että kun katsoo noita markkinaodotuksia tulevasta tuloskasvusta, niin ne on ehkä hieman yliampuvia. Ja nyt jos me katsotaan arvostuskertoimia, etenkin eteenpäin katsovia arvostuskertoimia, niin ne on normalisoitunut tässä aika nopeasti, kun tuloskasvu on ollut tosi nopeata tuon koronadipin jälkeen. Ja siten vaikuttaa siltä, että nuo arvostuskertoimet on niin kuin vaikka ne on hieman ehkä keskiarvon yläpuolella tällä hetkellä, niin ne on tullut paljon alas sieltä niistä huipuista, missä oltiin vielä vuosi puolitoista sitten. Mutta nyt nousee tärkeämmäksi kysymykseksi se, että niin kuin, mitä sille tuloskasvulle tulee tapahtumaan tässä niin kuin haastavassa talousympäristössä. Ja niin kuin oma niin kuin fiilis tällä hetkellä on kyllä se, että ne tuloskasvuodotukset, mitä tällä hetkellä tuonne markkinoille on ladattu, niin on aika yliampuvia siinä mielessä, että niihin on hirveän vaikea päästä, niin kuin, että tästä nykytilanteesta, näistä ennätysliikevaihdoista, ennätysmarginaaleista, ennätystuloksista lähdetään parantamaan tänä vuonna vähän alle 10%, ensi vuonna yli 10%, niin kuin tässä talousympäristössä, niin se tuntuu absurdin haastavalta tilanteelta, että semmoiseen tuloskasvuun päästäisiin vielä tässä tilanteessa, niin sen takia se on niin kuin se iso riski tässä nykytilanteessa, että jos niin kuin ne tulevaisuuden odotukset onkin aivan liian ruusuisia, niin silloin markkinoilla on kyllä laskuvaraa. Ja se, mitä tulee tuohon keskuspankkipolitiikkaan, niin sekin on ihan niin kuin selvä ja oikeastaan valtava vastatuuli, että mitä koroille on tapahtunut, miten aggressiivisia keskuspankit tulee olemaan ohjauskorkojen nostojen kanssa sekä sitten ton elvytyksen kääntämisessä päälailleen, eli kiristämisessä ja sen taseen supistamisessa, minkä Fedi aloittaa jo ensi kuussa, toukokuussa, mitä todennäköisemmin markkinaodotuksien mukaisesti. Ja toi Fedinkin ohjauskoron nostotahti tulee olemaan äärimmäisen nopea. Nyt odotetaan jo, että jos vuoden lopussa oltaisiin tuommoisessa 2,75 prosenttiyksikön ohjauskorkotasossa, kun nyt ollaan 0,25. Eli toi kiristämisen tahdin nopeus
on nopeampaa kuin mitä ollaan nähty kymmeniin vuosiin tuon rahapolitiikan suhteen, koska inflaatio on niin kuin karkaamassa käsistä tällä hetkellä. Kuten Martin sanoi, että esimerkiksi se välttämättömyyserien inflaatio on jopa siellä 15% tällä hetkellä, ja se osuu tosiaan kotitalouksiin laajalla rintamalla. Tilanne on aika kinkkinen, vaikkakin edelleenkin niin kuin se on totta, että niin kuin osakkeet, jos reaalituottoa hakee markkinoilta, niin ne on oikeastaan niin kuin se ainut omaisuuserä, mistä semmoista reaalituottoa edes niin kuin teoreettisesti on mahdollista saada, koska kun inflaatio on näin korkea, niin vaikka korot on noussut, niin reaalituotot ei ole noussut minnekään siitä, että siinä mielessä niin kuin, osakemarkkinoilta varmasti löytyy semmoisia hyviä yhtiöitä, että yhtiöpohjinnalla se tuoton hakeminen sieltä on mahdollista, ja niin kuin se ehkä tukee osakemarkkinoita, kun sijoittajat pyrkii niitä yksittäisiä onnistujia löytämään tuolta markkinoilta. Miten sitten osakestrategi? Kaikki näyttää tällä hetkellä hirveän synkältä, mutta löydätkö minkäännäköisiä valopilkahduksia? No joo, kyllä mä löydän jotain valonpilkahduksia, että ehkä tähän nollakorkojen maailmaan, mihin noin 10 vuotta saimme tottua, ja asuntovelalliset yli 6 vuotta negatiivisiin 12 kuukauden euriboreihin, niin kyllähän me ollaan oltu maailmassa, jossa keskiluokalla on ollut varaa tilapäisesti sellaiseen, mihin ei normaalien korkojen aikana, eli varaa ostaa kalliimpi asunto tai suurempi asunto paremmalta sijainnilta, varaa ehkä ostaa kesämökki tai remontoida jotain jo omistuksessa olevaa. Ja siihen on tulossa täyskäännös, että ehkä tuohon Martinin kattavaan kotitalouden näkökulmasta olevaan kulujen kasvuun, niin korostaisin sitä, että asuminen on lähtökohtaisesti niin kuin ylivoimaisesti suurin kuluerä. Ja nyt kun asuminen kaikki energialaskusta lähtien nousee asumisen aikana kustannuksina, mutta se, että marginaalin lisäksi tulee positiivinen viitekorko, niin kyllä se tulee hyödyttämään taloutta. Ehkä niin päin kuitenkin, että kun kaiken rakentamisen kustannuksetkin on noussut, niin tuskinpa kukaan rakentajakaan käynnistää hankkeita tappiolla, vaan enemmän mä näen, että se kauppamäärien pienenemisenä sitten tulee, ja kun vaihtaminen taloudessa vähenee, niin silloin talouskasvu tulee alaspäin. Inflaatio-osalta on tärkeää huomata, että jo tämän vuoden tammikuussa Suomessakin inflaatio oli pitkälti yli 4%, eli tämä tavallaan Venäjän hyökkäys Ukrainaan on ollut omiaan kiihdyttämään inflaatiota, kuten Martinkin sanoi, että se ei ole inflaation niin kuin pohjimmainen syy, vaan se on kärjistänyt näitä asioita, ja taustalla on sitten yhtäältä valtioiden velkaelvytys, finanssikriisin jälkeen lähes 15 vuotta, keskuspankkielvytys ja oikeastaan huipentumana koronapandemian elvytys sekä valtioiden että keskuspankkien tahoilta. Ja sitten nämä toimitusketjujen haasteet jo ennen eurooppalaista sotaa, mikä koronasta johtui. Jos katsoo maaliskuun inflaatiolukuja, nyt mennään aasinsillalla kohti tätä Lepikön mainitsemaa reaalituottoa, niin Suomessa inflaatio 6%, Yhdysvalloissa 8%, euroalueella siitä välistä noin 7%, niin tarkasteltiin sitten ohjauskorkoja tai vakaiden valtion 10-vuotisten lainojen korkotasoja, niin reaalikorko eli nimelliskorko miinus inflaatio, se on vähintään 5% miinuksella. Niin tämä tavallaan otsikko, että tuleeko taantuma, niin kyllä mä uskon, että talouteen voi hyvinkin tulla. Se on ehkä perusskenaario, että talouteen tulee taantuma, mutta se, että osakemarkkinoille ei välttämättä, koska varovaisuus maksaa inflaation verran miinusta, ja jos miettii kassavirtatuottoja, osinkoja, vuokratuottoja ja korkotuottoja, niin ne on kaikki miinuksella, jopa pörssiindeksien keskimääräiset osinkotuotot, niin ne ei riitä kattamaan kuin reilu puolet tämän hetken inflaatiosta, mutta se, millä varallisuuden reaaliarvoa voi säilyttää ja ostovoimaa säilyttää, on omistaa laadukkaita yhtiöitä, ja kuten tämän jakson alussa näkyi, niin mulla on väärät yhtiöt ollut, mutta se on se oikeiden yhtiöiden löytäminen se ainoa tapa, jolla niin kuin numero 1 varallisuuden reaaliarvo voi säilyä, ja vasta toissijaisesti se, että miten varojen arvo voi kasvaa. Ja ehkä lisäisin tähän, nyt kun ensimmäinen jenkkipaperi tuli omaan salkkuun, niin ei tämä Euroopan talouskasvun näkymä kovin kummoinen ole, koska valtionlainat ja valtiot eivät kestä kovin korkeita korkotasoa. Et Suomikin on niin kuin suhteessa omiin tämän vuosikymmenen budjetteihinsa jo aika pahasti perässä, kun valtionlainakorot on noussut nopeasti, niin en usko, että Euroopassa tullaan näkemään positiivista reaalikorkoa pitkään aikaa, että täällä valtiot eivät muuten kestäisi, ja talous niin kuin
kohonneen inflaation takia pysyy paineessa ja pakotteet, toki täysin ymmärrettäviä pakotteita, mutta eivät ainakaan ole omiaan tukemaan talouskasvua, vaan pikemminkin toiseen suuntaan. Ja Euroopan rakenneongelmat, jos mietitään viimeisimpiä kriisejä, on ne sitten koronapandemia tai geopoliittinen niin kuin maailmanmuutos, niin teknologiayhtiöt ovat pärjänneet parhaiten ja top 30 globaaleista tekkifirmoista, niin Sappi oli joskus eurooppalainen, mutta liekö sekään enää, että kyllä ne Jenkeistä näyttää löytyvän, niin tällä perustelen, että talouteen selvää matalalentoa ja sitten taas osakemarkkinassa ehkä hieman parempi näkymä, mutta se ei ole hyvä näkymä sekään. Eli sijoittajan näkökulmasta vähän hankala tilanne siinä mielessä, että periaatteessa niin kun osakemarkkinat ei tällä hetkellä näytä ihan hirveän houkuttelevalta just siitä näkökulmasta, että talous näyttää heikolta tällä hetkellä, mutta sitten taas kun ruvetaan miettimään niitä sijoituskohteita, niin kumminkin osakemarkkinat on edelleen se, mistä todennäköisimmin saisi parhaan tuoton, varsinkin nimenomaan tätä inflaatiota vastaan. Niin, sanoittaisin, että vähiten huono vaihtoehto on olla osakepainossa, ja osakepainossa niin itse katson yhä enemmän Yhdysvaltain suuntaan, että Euroopassa on rakenteellisia kasvun haasteita ollut jo ennen pandemiaa ja ennen sotatilaa, ja nämä ovat vain kärjistyneet, ja mä uskon, että tämä kohonnut inflaatio, me ollaan siis nähty tästä vasta alkusoittoa, koska Venäjän hyökkäys Ukrainaan tapahtuva Q1 jälkipuoliskolla. Nyt käynnissä oleva tuloskausi ei vielä osoita tämän sodan vaikutuksia yhtiöiden myyntiin ja toimituskykyyn ja raaka-aineiden komponenttien saatavuuteen. Enemmän se vaikutus näkyy tulevaisuuden näkymissä, ja nyt kevät ja kesä ja uskon, että myös koko loppuvuosi niin tullaan näkemään sitä, että kuluttajilta ostovoima hiipuu, yhtiöiden näkymät on yhä epävarmemmat, ja jopa semmoista tilannetta, että vaikka yhtiö pystyisi myymään, niin kysytään, voiko se toimittaa. No sitten jos palataan tähän hetkeen ja mietitään tuloskautta ylipäätään, mehän ollaan nyt saatu ensimmäisen kvartaalin tuloksia. Jenkeissä isot firmat itse asiassa paraikaa just tälläkin viikolla ilmoittaa tuloksistaan. Suomessakin isoilta firmoilta tullut jo jonkun verran tuloksia. Ja nyt esimerkiksi Inderesillä he arvioi, että tänä vuonna nyt tämä Q1 verrattuna sitten tuohon viime vuoden Q1, niin tulokset laskisi. Totta kai kyseessä on myös siitä, että viime vuoden vertailukausi on hirveän kova, koska sitten taas sitä edelleen oli niin huono koronan vuoksi. Mutta huolettaako sinua, Oksaharju, tämä tämmöinen niinku hienoinen dippi nyt tässä tuloskaudella? Ei tämä hirveästi huoleta, että ihan jo uutisia seuraamalla pystyy päättelemään, että talven aikana talousnäkymä on merkittävästi muuttunut. Tämä ei niinkään ole keskuspankkipolitiikasta johtuvaa, että Yhdysvalloissa edelleen korkeahkoa yksinumeroista kasvuennustetta pörssiyhtiöille, mutta Suomessa mennään nollakasvuun käytännössä, ehkä hieman miinukselle. Johtuu paljolti Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan, toki yhdistettynä näihin toimitusketjujen ongelmiin ja kohonneeseen inflaatioon. Tärkeää ymmärtää, että kun tämä on ennuste koko Q1 Inderesiltä, niin sota käynnistyi vasta helmikuun jälkipuoliskolla näin laajamittaisena kuin sen tänään näemme. Ja tästä eteenpäin niin kasvuennusteet voi olla hyvinkin paljon negatiivisempia kuin nyt. Elämme hyvin epävarmassa maailmassa. Tähän alkuvuoteen 2022 niin tammikuussa oli keskuspankkipolitiikka, oli korkea inflaatio, nousevat korko-odotukset ja helmikuusta nykyhetkeen on sitten ollut geopolitiikka. Niin hankala vuosi tulossa ja mä uskon, että nämäkin ennusteet, kun tässä ovat, niin eivät koko vuotta kyllä kuvaa, että meillä on varmasti monta vuoristoradan mutkaa vielä matkalla ja käydään itse asiassa reilun viikon päästä sitten osavuosikautta tarkemmin läpi edellisessä videossa. Jes, tehdään näin. Ja sitten Lepikkö, sähän Jenkkilää seuraat vähän tarkemmin, niin sinnehän tämä ei oikeastaan tämä sota ihan niin kovaa osunut siinä mielessä, kun taas sitten jos vertaa Suomeen, että siellähän odotetaan jopa yli 6% tuloskasvuakin tuolla SP500 puolella. Joo, tosiaankin Jenkkeihin toi Venäjän aloittama sota ei osu ihan samalla tavalla, että se Venäjä-Ukraina-riski tai exposure, mikä noilla SP500-yhtiöillä on, niin se on vaan prosentin luokkaa ja tuntuu huomattavasti vähemmän sitten kuin täällä Euroopan puolella. Et sitten siellä niin kuin tuloskasvu edelleenkin jatkuu, mutta hidastuu huomattavasti niistä lukemista, mihin ollaan totuttu. Ja se tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy varmasti yksittäisiä yhtiöitä sitten, joilla tulokset alkaa pikkuhiljaa laskemaan. Ja viime viikolla oikeastaan nähtiinkin, että mitä se voi tarkoittaa, että
yhtiö, joka ollaan mielletty kasvuyhtiöksi, ollaan hinnoiteltu kasvuyhtiön kertoimin, kun se raportoikin laskevista käyttäjämääristä ja antaa ohjeistuksen, että uskoo käyttäjämäärän entisestään laskevan, ja puhun nyt Netflixistä, niin nähtiin, että osake laski tulosraportin jälkeen seuraavana päivänä 35% ja pari päivää jatkunut se lasku vielä sen jälkeen, että nämä on niin kuin dramaattisia muutoksia osakekurssissa ja valtavien yhtiöiden markkina-arvoissa, kun aletaankin hinnoittelemaan sellaista tulevaisuutta, missä se kasvu on jatkukaan ihan sellaisena kuin mikä se ollaan odotettu, mitä se on odotettu olevan, että tässä tilanteessa, missä talouskasvu ja tuloskasvu hidastuu näin nopeasti, niin varmaan niitä pettymyksiä löytyy sieltä yhtiön joukosta huomattavasti enemmän kuin mitä viime tuloskausi aikana ollaan nähty, ja siten se voi markkinan yleistäkin sentimenttiä jonkun verran hapantaa. Et tällä viikolla varmaan niin kuin, suuntaa määrittää isossa määrin markkinalle se, että mitä nämä kaikista isoimmat yhtiöt raportoi sekä ohjeistaa loppuvuodelle, että tällä viikolla tulee tuloksia Applelta, Amazonilta, Googlelta, Microsoftilta, Facebookilta. Tämä on niin kuin tosi tärkeä viikko koko markkinoiden suunnan kannalta. No mites sitten Martin, sun ainakin aikaisempien kommenttien perusteella, niin voisi olettaa, että sä et oleta tämän ainakaan olevan mikään niin kuin semmoinen nopea lasku tavallaan taloudessa, että voisin kuvitella, että sulla on ehkä tavallaan pelkona se, että tämä kestää pidempäänkin. Joo, mä muotoilisin sen ehkä niin, että itse kunkin kannattaisi kysyä itseltään, että mikä oli se syy silloin, kun korona iski, joka sai markkinat kääntymään. Et ensin tultiin 30% alas ja sitten mentiin niin kuin viikossa ja sitten mentiin seuraavalla viikolla 30% ylös. Et mikä oli se niin kuin de facto niin kuin polttoaine sille liikkeelle ja sille, että sitten ylipäätänsä se niin kuin viime vuonna mentiin sitten niin kuin hurlum heitä niin kuin ylöspäin. Ja jos siltä osin, niin edes merkittäviltä osin havahtuu siihen, että siinähän oli tosiaan tämä keskuspankkielvytys, eli määrällinen elvytys, ultralöysä rahapolitiikka ja kansalliset koronatukipaketit ja vaikka mitä muuta, niin silloin olisi nyt niin kuin hyvä ihan oikeasti ei vaan ymmärtää, vaan sisäistää se, että se on nyt loppu, että se on niin kuin gone, ja itse asiassa että se kääntyy se virta. Ja sitten itse kunkin sen pohjalta pitäisi pohtia, että mitä nyt sitten seuraavaksi tapahtuu, kun Jenkkilän osakemarkkinat on tässä ainakin Warren Buffett-indikaattorilla, niin kuin jos nyt ei oltaanhan, niin historiallisesti hemmetin korkealla edelleen, ja korot lähtee nousuun ja muuta tällaista. Jos ajattelee, siis päätyy näihin samoihin havaintoihin kuin minä, että nyt sitten tämä määrällinen elvytys loppu, se tuli tiensä päähän, rahapolitiikka kiristyy, ja se ei niin kuin ensi vuonna muutu miksikään, vaan siis tämä homma jatkuu, koska inflaatio, niin kyllä se sitten niin on, että tässä se kraatteri nyt sitten on, ja se ei ole viikossa ohi. Jos siis nämä oletukset ja tämä logiikka niin kuin pätee, niin sitten se on kyllä niin kuin mun ymmärryksen pohjalta niin pitkäaikaisempi juttu. Ja ehkä se niin kuin vetoomus kaikille, jotka on tehnyt nyt fyrkkaa tässä niin kuin viimeisen niin kuin edellisestä finanssikriisistä lähtien niin kuin, ja tottunut tietynlaiseen osakemarkkinakäyttäytymiseen, niin pohtikaa nyt, että onko se hirveän tärkeää, että vetää ihan samalla panoksilla just tämä vuosi, vai voisiko ottaa vähän niin kuin hengähdystaukoa ja katsoa, että miten tässä nyt tämän sekamelskasotkun kanssa käy. Koska mä pelkään, että moni tavallaan tämän niin kuin pitkän jatkuneen kasvujakson seurauksesta on ehkä vähän niin kuin hampaita myöten niin kuin all in, ja jos on näin, niin sitten se on all out, jos tämä mun skenaario toteutuu, niin siitä tulee niin täydellisesti pataan, että niin kuin elämät ja varallisuudet niin kuin resetoituu. Ja mä en toivo sitä oikeasti kenellekään. Tämä on niin kuin vilpittömästi tämä mun huoli ja vetoomus kaikille, että nyt jos tämä vuosi
olisi ehkä se vuosi, jos ottaisi vähän jäitä hattuun. Ja eikä se haittaa, vaikka olisi vähän käteistä niin kuin tilillä sen 1 vuoden, vaikka inflaatio laukkaa, kunhan se nyt ei ala lähentelee 50%, niin sitten näin. Pelkään, että tässä käy huonosti, ja nyt jo, niin mä saan jonkun verran palautetta siitä, että tämä mukaan aina on sitä mieltä, että maailmanloppu tulee, mutta tämä nyt vasta mun toinen veikkaus tämän saman kuplan tiimoilta, että jos mä osun 2 vuoden tarkkuudella oikein, niin mulle se on ihan täydellinen ajoitus, että mun maailmassa. Mutta sitten taas edelleen, niin koska minäkin voin olla toki väärässä, niin jos on pitkäjänteinen säästäjä, niin ei kannata niin kuin hötkyillä sen osalta tässäkään yhteydessä. Joo, tosiaan Martinia kompatakseen voi sanoa, että jos viimeiset 10 vuotta melkein ollaan hoettu, että don't fight the Fed, että toi nollakorkopolitiikka ja toi elvytyksen määrä, mitä keskuspankit on tuonne talouteen ja markkinoille syytänyt, niin nyt kun Fedi kääntää täysin suuntaa ja alkaa se rahapolitiikan kiristäminen, taseen pienentäminen, niin voi miettiä, että haluuko taistella keskuspankkia vastaan nyt ikään kuin siihen toiseen suuntaan. Mun mielestä on niin kuin hyvä niin kuin sisäistää se, että kun keskuspankki tekee osto- tai myyntiliikkeitä, niin se on vähän niin kuin nextillä levelillä, kun katsotaan näitä niin kuin määriä. Eli jos Euroopan keskuspankin tase vuoden 2021 lopussa oli 8 566 miljardia euroa, niin se on aika iso läjä suhteutettuna euroalueen bruttokansantuotteeseen, joka on noin 12 000 miljardia, eli se on niin kuin lähes tulkoon se koko bruttokansantuotteen kokoinen. Tai vastaavasti euroalueen osakemarkkinoiden arvo, joka on niin kuin 11 500 miljardia euroa. Et siinä mielessä, niin jos ajattelee sitä, että jos osakemarkkinoiden, vaikka siis nämä Euroopan keskuspankin määrällisen elvytyksen rahat ei ensisijaisesti ole mennyt osakemarkkinoille, niin joka tapauksessa, jos osakemarkkinoiden markkina-arvo on 11 500 miljardia euroa ja siitä ja rahoitusmarkkinoilta ylipäätänsä imastaan 8 500 miljardia euroa pois, niin se on niin kuin jäätävä luku. Ja se ei totta kai, se ei tapahdu yli yön, mutta se tapahtuu tässä lähivuosien aikana. Yhdysvalloissa tämä tilanne ei tosiaan ole ihan niin paha, koska Fedin tase oli viime vuoden lopussa vajaa 8 000 miljardia euroa, kun BKT oli yli 20 000 miljardia ja osakemarkkinoiden arvo 47 000 miljardia euroa. Eli siinä mielessä tämä tilanne on euroalueella ja Jenkkilään nähden niin kuin ihan eri. Euroopan keskuspankki siis tase vastaa siis 75% euroalueen osakemarkkina-arvosta ja vastaava luku Yhdysvalloissa on se 16,5%. Sillä on iso merkitys. Se on eri asia, jos joku eläkeyhtiö päättää, että nyt me ei uskota osakkeisiin ja myydään niin kuin 10 miljardia edestä osakkeita, niin se on paljon rahaa, mutta ei siinä vielä niin kuin mitään. Mutta kun keskuspankki päättää, että nyt loppumäärällinen elvytys ja vedetään 2,5 triljoonaa dollaria veke, niin se onkin sitten vähän eri summa. Joo, mun mielestä tässä on tosi tärkeää ymmärtää, että jos keskuspankkipolitiikka tai kun se muuttuu, niin se ei yleensä tee hyvistä liiketoiminnoista huonompia, vaan se vaikuttaa arvostuskertoimiin, mitä arvopapereista ollaan laskennallisesti, mutta myös käytännössä valmiita maksamaan. Eli hyvät liiketoiminnot, ne ei kaadu siihen, että yrityslainalle tulee jonkinlainen korko. Itse asiassa parhaat liiketoiminnot ei edes velkavipua hirveästi käytä. Toinen näkökulma tähän keskuspankkipolitiikkaan ja osittain siihen, että markkina katsoo eteenpäin ja ainakin pyrkii olemaan tehokas. Meillä on nyt vuosikymmeniin korkein inflaatiolukema länsimaissa, meillä on vuosikymmeniin suurin keskuspankkipolitiikan muutos käynnissä. Jossain vaiheessa tulee sellainen tilanne, että ollaan niin kuin korkojen noston tiellä, korkean inflaation tiellä, mutta markkina on jo hinnoitellut kiristyvän keskuspankkipolitiikan riittävällä tavalla eteenpäin, ja markkina voi silloin kääntyä pörssin puolella nousujohteiseksi tai ainakin rauhoittua, vaikka
arjessa edelleen se keskuspankki supistaisi tasettaan. Milloin me ollaan siinä tilanteessa, saatetaan olla nyt, saatetaan olla puolen vuoden päästä tai 2 vuoden päästä, mutta se, että trendimarkkinoilla yleensä kääntyy silloin, kun uutisvirta on vielä heikkoa. Näin oli finanssikriisissä, näin oli eurokriisissä, ainakin kun puhutaan eurokriisistä siinä niin kuin syvimpänä 2010-luvun alun hetkenä, näin oli koronapandemiassa silloin maaliskuussa 2020. Siitä on täysin samaa mieltä, että keskuspankki on ollut se, myös Trumpin vaalivoitto, Brexit-äänestyksen tulos, keskuspankin tuki on markkinan kääntänyt ihan näissä kaikissa lähes viimeisen 15 vuoden aikana, ja nyt se on muuttumassa, mutta mä uskon, että myös siihen teemaan niin markkina hinnoittelee jossain vaiheessa, että keskuspankki ei enää lisää kiristä markkinoita. Sinänsä mä oon niin kuin keskuspankista sitä mieltä, että se tekee oikeita asioita, että keskuspankista ei niin kuin vihollista periaatteessa pidä maalata, koska tässä on vaan puhallettu niin pitkään niin paljon niin kuin ilmaa, ja kuplasana on varmasti tietyissä raameissa oikea sana kuvaamaan markkinakehitystä, niin ollaan pitkään menty 2 jalkaa kaasulla, ja nyt pitäisi saada ensin toinen jalka pois, ja sitten vähitellen myös sitä toista jalkaa löysentää, että nyt maksetaan ikään kuin takautuvasti sitä hintaa, mikä oli ylituottoina nähtävissä viimeisen 5 vuoden aikana. Onpa ollut taas kiva synkistellä melkein tunnin verran tässä poikain kanssa. Nyt pitäisi sitten vielä loppuun arvioida osakemarkkinoiden kehitystä lyhyellä aikavälillä. Meillä on yleensä ollut täällä Titaanissa tapana, että otetaan vuoden loppuun asti sellainen arvaus, että missä mahdollisesti markkinat olisi indeksitasolla tässä näin kuluvan vuoden aikana. Ja tuossahan Oksaharju jo sanoi, että nyt kun markkinat alkaa pikkuhiljaa hinnoittelemaan ja kaikkea tätä pahaa markkinoilla ja aletaan pikkuhiljaa katsoa tulevaisuuteen, ja nyt meilläkin Taloussanomissa oli jo otsikko, että nyt on se vihoviimeinen hetki, kun pitää irtaantua, niin onko se Martin sitä mieltä, että tämähän nyt on tämä tämmöinen niin finanssimaailman yleinen läppä, että siinä vaiheessa kun lehdetkin alkaa puhumaan aiheesta, niin sitten olisi melkein se paras ostohetki. Onko se sitä mieltä, että se alkaa olemaan käsillä jo vai että homma kestää vielä ainakin vuoden loppuun asti? Se on totta, että edellisen finanssikriisin jälkeen tähän hetkeen asti, niin se on tyypillisesti ollut näin, että jos lehti kirjoittaa jostain, niin se on yleensä ollut hyvä ostohetki, ja se on perustunut siihen keskuspankkien jäätävään määrällisen elvytyksen ja löysän rahapolitiikan ilmiöön. Ja nyt kun se loppuu, niin mä en usko, että se enää käyttäytyy samalla tavalla. Että jos nyt joku prosenttiluku pitää laittaa, niin 70% tätä nykyhetkeä alempana, niin ollaan vuodenvaihteessa. Ihan tuommoinen maltillinen arvio, vaan 70% alempana. Okei, no mutta Lepikkö, sulla oli ainakin muistaakseni viime jaksossa, niin olit muistaakseni sitä mieltä, että oltaisiin alempana silloin vuoden alun lukuihin, jos verrataan. Onko sä edelleen sitä mieltä vai alkaako markkinat kohta jo hinnoittelee nousun puolesta? Joo, kyllä tällä keskipitkällä aikavälillä, eli useampien kuukausien horisontilla, näkisin, että todennäköisyys siihen, että mennään nykyhetkeä alemmas, on suuri, mutta tosiaankin mitä suurempia nuo liikkeet tuolla markkinoilla on, ja etenkin niin kuin karhumarkkinarallit, niin ne on tosi vahvoja myös ylöspäin sitten. Et se on varmaa, että mitä enemmän laskua nähdään, niin sitä enemmän myös sitä niin kuin vahvaa heiluntaa molempiin suuntiin nähdään. Et se avaa kyllä paikkoja niin kuin sit taas lyhyellä tähtäimellä tehdä hyviä tradeja niin longin puolella kuin shorttipuolella. Et siinä mielessä tämmöinen, jos nyt oltaisiin menossa karhumarkkinaan, niin se on kyllä niin kuin melkein parasta aikaa myös traderille, että se volatiliteetti on silloin aina korkea ja mahdollisuudet tehdä tuottoa niin nouseviin kuin laskeviin kursseihin on niin kuin hyvät. Teknisesti, jos tarkastellaan, niin ei olla vielä niin kuin se missään selkeässä laskutrendissä, mutta ollaan hyvin lähellä semmoista hetkeä, että voidaan sanoa, että ollaan siirtymässä laskutrendiin, jos tästä jatketaan vielä kurssiliikkeen puolelta alaspäin, ja pidän sitä hyvinkin todennäköisenä. Eli ilmeisesti sä oot sitä mieltä, että alempana oltaisiin vuoden loppuun mennessä edelleen? Kyllä. Eli sinänsä ihan hyvä, koska mä vähän huolestun jo, että mä en saanut niitä putteja hankittu tässä rytäkässä, mutta mä niin Lepikön Jukan kanssa puhunut tästä, ja mä ihan samaa mieltä, että tässä voi niin kuin lyhyellä aikavälillä niin kuin heilahtaa vielä ylöspäin, jolloin tulee mahdollisuuksia vähän keventää, jos muuten vatsa ei sitten kestä tällaista karhuskenaariota.
Miten sitten Oksaharju? Oli ihan virkistävää nähdä, että sulla oli tuommoista pientä kevätsiivousta salkun puolella, niin tuleeko sulla nyt mahdollisesti vielä muitakin peliliikkeitä tämän vuoden aikana just tähän markkinatilanteeseen liittyen? Kyllä mä uskon, että ulkomaisia sijoituksia etenkin Jenkeissä niin nähtäneen lisää tänä vuonna. Jos miettii tätä puhdasta arvausta loppuvuoden kurssikehitykselle, niin ihan jos teoriasta lähtee liikkeelle, minkä tahansa pörssiyhtiön osakekurssi voi jakaa 2 komponenttiin, eli yhtiön osakekohtainen tulos kertaa markkinoiden sallima PE-luku. Vastaava toimii indeksitasolla kaikkien pörssiyhtiöiden yhteenlaskettu tuloskertymä kertaa indeksille sallittava PE. Kaikki, mitä ollaan tässä jaksossa puhuttu, niin ohjaa jokaisella nuolella alaspäin. Talouskasvun hidastuminen pienentää osakekohtaisia tuloksia tai niiden kasvuja. Nähtiin Indersin ennuste, että Helsingissä kääntyisi Q1 heidän seurannassa olevat yhtiöt alaspäin. Keskuspankkipolitiikan muutos taas pienentää sallittavia PE-lukuja. Eli faktojen tai järjen valossa pitäisi olla tilaa tulla alaspäin, mutta koska se on liian järkevä tavallaan ajattelutapa, niin mä uskon, että me ollaan ehkä jotakuinkin nykytasolla vuoden lopussa, mutta merkittävä volatiliteetin kasvu, sitä mä oon toistanut jo viimeiset 2-3 jaksoa ja siinä on käynyt arpaonni, että näin on käynytkin, mutta se, että mieluummin laskun puolelle kuin nousun puolelle, mutta tämmöiseen totaaliromahdukseen mä en usko siitä johtuen, että niitä vaihtoehtoja ei juurikaan ole ja se keskuspankin poistuminen näyttämöltä, niin mä uskon, että se on erittäin pitkä prosessi. Hyvä. Voidaan varmaan paketoida tämä jakso tältä erää, ja toivon mukaan Teslakin teki se splitin, niin Jukkakin saisi sitten omaan salkkuunsa pienen siivun sitä osaketta. Vanhat samat jutut taas, pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja kommentoi sä itse videon alle, että mitä mieltä sä oot pörssin ja talouden kehityksestä lähitulevaisuudessa, eli suurin piirtein tämän vuoden aikana. Mutta me nähdään taas noin kvartaalin kuluttua ja ensi kertaa. Morjens! Kiitoksia, moi! Morjes! Moi moi!